niin. Koira pihalle. Mä puhuin sitä viime videolla siitä, että käydään niitä järviä kiertämässä, niin nyt lähet. Täällä vissi koiria ollut, kun heti kun sen jälkeen meni haistelemaan. Eli järveä kiertämään ja kahtomaan ja ampumaan pomppulintuja kaislikosta kun lähtö rantaruohikosta. Jos on se polo kun mennään, niin seurataan sitä. Eihän sitä malttanut olla aamuvuoroon kun pääsin, niin sitä illasta jäpi aika. Eihän sitä malttanut olla jäämättä pois. Niin minähän lähdin mehtyy hommista. Tämmönen pikkunen lenkki käydä illasta tekemässä. Tällä hetkellä on myös tuo karhukoirakin metässä karhua ehtimässä. Jos nyt sattuu, että tulee karhutilannetta, niin sitähän pitää sinnekin lähteä passia kuvaamaan. Semmonen on mahdollista, mutta hyvin epätodennäköistä. Sapina on täällä porukkaa, ei ainakaan tältä puolella ole tullut yhtään, mutta siellä saattaa toisella puolella olla järveä porukkaa. Vaikka missä, ei sitä tiedä. Porohan se tietenkin sitä heti ensimmäisenä ottaa. Eläkin näkyy tuossa maassa. Ei kun poro on huoksannutkaan, kun pystykorva lähti perään, kun ei kiinni oot saanut persien puremaan, niin kun lähti. 18 painaa menee. Täällä on ollut porukkaa. On koiran jälkeen ollut tosti noutajia ja esillä on mehtäjiä. Koira on vielä poron jäljellä ja me ollaan tässä rannalla. Täällä on vaikka kuin hirveästi ilmantunut venneitä. Voipahan se olla, että tämä paikka on niin hyvin koluttu, että täällä ei hirveästi vesilintuja ole. Sitten, minne me lähdetään? No oikealle. Mennään tonne oikealle. Viime kirjoitin vasemmalle ja kastui kengän niin pahasti, että kyllä mennä sinne. Kestääkään puu? Hyvin kestää. No, ei tullut. Pahakka. Takaisin päästiin järven rantaan. Tuolla näkyy toisella puolella järveäkin oleva veneen, niin silloin luultaisin metästäjä. Ei tuolla pauke kuulunut eikä mitään. Se saa vähän seuralla, että jos pauke alkaa kuulumaan tai mitään, niin ruvetaan taivaasta kahtelemaan, että milloin tulee milloin sorsat lentää yli. Siellä mennään sorsi. Sinne jää keskelle. Siitä taas tämä ylitys. Oi.
Varovasti. Varovasti. Hyvä. Lähdetään käymään toisella puolella mistä me tultiin, että niin vastapäivän kiertämään järveä. Katsotaan minne asti. Ennen ne 3 sorsaa, mitä sieltä tuli, niin ne jäi niin keskelle sitä järveä. Tai ei nyt ihan keskellä, mutta tässä päässä järvenä kuitenkin oli, mutta aivan liian kaukana. Eikä saanut houkuteltua millään niin. Antapi olla. Siellä Joutsennin kanssa uiskenteli. Joo, kylläpä se on kierretty tämän. Ihan mahdoton tuuli, että tässä vissiin vesissä, että luvata tänne. Ihan mahdoton tuuli tuli tähän puskiin ja veteen työnteen. Ei mitään. Ei mitään muuta kuin ne 3, mitä tuolla ne. Joo, vaan eipä sinne, niin nähdään seuraavan videon parissa taas. Tässä tämmönen lyhyehkö työn jälkeen. Pikainen lenkki kävi pyörähtämässä. Näinpä on tämmönen lyhyempi video. Eipä siinä niin. Ja moro.